Tervetuloa kuuntelemaan kaikkien aikojen ensimmäistä Pikasietotila-podcastia. Tämä on Vikasietotila Internet Talk Showme maksullinen lisäominaisuus, eli joka toinen viikko ilmestyvä ajankohtaisia aiheita kommentoiva sarja. Tämän ensimmäisen jakson julkaisemme poikkeuksellisesti nyt kaikkien kuultavaksi myös ilmaispalveluihin, mutta mikäli et vielä ole maksava tilaaja ja haluat näitä lisää jatkossakin, niin suuntaa kotisivuillemme osoitteeseen vikasietoti.la ja löydät sieltä ohjeet kuinka toimia. Etästudiossa läsnä ovat normaalit henkilöt, nimittäin Silmälasipäinen. Meillä on molemmilla silmälasit. Toden totta, mä pohjustin te huonosti. Silmälasipäinen Panu. Räty täällä. Ja Silmälasipäinen. Kari. Haakana. Ja itse olisin Silmälasipäinen, mutta koska minulla on ollut etäpäivä, niin olen kalsareissa, olen Olli Sulopuisto. Eilen illalla tapahtui jotain sellaista, mitä ei pitäisi tapahtua internetin luvatussa maailmassa, nimittäin meni ihan hemmetin monta saittia nurin. Missä olitte, kun kuulitte Metan palveluiden kaatuneen? Yritin päästä Metan palveluun. Kari, minkä takia me on puhuttu siitä, että ei mennä sinne Metan palveluihin, eli ole pakko? No, mutta oli hätätilanne. Internetissä oli virhe ja minun piti päästä korjaamaan se, mutta en päässyt, koska internetissä oli toinen virhe, eli se, että en päässyt korjaamaan sitä virhettä. Itse en tällaisella katkoksella, minä en huomannut sitä. Luultavasti en olisi huomannut sitä, vaikka se olisi jatkunut kuukauden, muuta kuin ehkä uutisoinnista, koska onhan minulla tilejä toki näissä palveluissa, mutta aika vähän minä niitä varsinaisesti käytän. Juuri tarkoitan Facebookia esimerkiksi. Koska sen virtaa lävitsesi ja et edes huomaa, kun Facebook kaatuu. Kyllä. Koska siitä ei kuulu ääntä siellä metsässä. Ehkä enemmän vaikuttaisi joku Signal, ehkä WhatsAppkin jopa, mutta tällä kertaa WhatsApp ei kaatunut. Discord, Reddit, joku tämän tyyppinen. Mutta siis tämähän oli siis vähän tuo mieleen siis sen vuoden 2021 tapauksen. No kun tässä oli se, että kun mä eilen just kyselin, siis itse huomasin sen kahdella tavalla. Ensin silleen, että desktopilla käyttämäni chattiohjelma Beeper, jossa on siis monta eri networkia samassa, niin siihen tuli niin kuin silleen, että logattu ulos Messengeristä. Että siinä on välilläkin ollut katkoja just sen takia, että se on tämmöinen nörttiharrastajien systeemi, jossa on kaiken maailman siltoja. Ajattelin, että vika oli Beeperissä. No sit silleen, otan kännykän auki, kännykästä Messenger-sovellus, ja se on siinä login ruudussa. Sille, että mitä helvettiä. Sitten laitan niin siihen automaattisalasanäytennys, ja tulee, se vielä ilmoitti jotenkin sille, että joko että salasana oli väärä tai et pysty kirjautumaan sisään. Ja mullahan tuli kylmä hiki, koska mä oikeasti ajattelin vähän aikaa, että ei jumalauta, että vietnamilaiset on siis mä oikeasti mietin sitä, että mun tili on taas kaapattu. Se oli niin kuin aivan ensimmäinen ajatus. Tämä oli useiden käyttäjien reaktio, tai siis olen lukenut, että useat käyttäjät reagoivat nimenomaan sillä tavalla, että tili on kaapattu. Ja luultavasti Facebookin työntekijät ovat miettineet, että sainko minä nytkö ne potkut tulivat. Tämäkö se oli? Siis tämähän on totta, koska Amerikassa oikeasti annetaan potkuja siihen tyyliin, että katkaistaan vaan mailia Slack saman tien ja sanotaan, että kamat on tossa, että mene pois, että ei välttämättä sille, että tuuppa toimistoon keskustelemaan. Niin joo, mä rupesin siinä sitten heti pian sen jälkeen, niin kuin googlasin nopeasti, että Metallakin täytyy olla joku tämmöinen palveluiden statussivu. Ja sitten se löytyi, ja siinä vaiheessa, kun ensimmäisen kerran sen latasin, niin siellähän muuten luki, että kaikki on vielä kunnossa. Siis oli just silleen, että jossain epämääräisessä, mitä ikinä WhatsAppin business-appissa on ehkä joku virhe, mutta ei ollut mitään näistä autokeista. Et meni monta minuuttia ennen kuin statuspalvelu päivittyi. Niin se tähän toi mulle tämä toi mieleen sen, koska näitähän on ollut aikaisemminkin. Niin tämän vuonna 2021 oli joku tämän tyyppinen, ja se oli silloin paljon pidempi sellainen tapaus, että ja silloinhan oli myös WhatsAppkin oli alhaalla. Että ne oli pidempään käytössä, ja tämähän on jännittävää sen takia, että se kysymyshän ei ole vain siitä, että ne ovat juuri nämä palvelut, vaan ihmisillähän on myös näitä, just näitä kirjaudu sisään Facebookilla tyyppisiä, tavallaan, että joilla kirjoitetaankin kolmansien osapuolien palveluihin. Ja kun ne eivät toimi, niin silloinhan tämä tavallaan muuttuu hieman vakavammaksi. Joo, ja silloin 2021 ne ongelmat ikään kuin eskaloitu. Se lähti vyörymään, että niitä palveluita kaatui toinen toisensa perään, ja se oli sikälikin vähän ongelmallista, että koska
koska silloin se kaatuminen oli niin totaalista, että se kaatoi myös Metan sisäiset työkalut, joilla niitä palveluita hallitaan ja joilla ne ihmiset kommunikoi keskenään siellä Metalla. Ja ne joutuu käyttämään kaiken maailman Google-mailia siihen, että ne pääsee edes diagnosoimaan, että mitä helvettiä täällä on tapahtunut. Siis tästähän tulee tietenkin automaattisesti mieleen Linnunradan käsikirja liftareille, olisikohan se 3. osassa on sellainen tarina, että on avaruusalus, joka kulkee avaruudessa, ja siihen osuu sitten siellä taivaan kappale. Ja ikävä kyllä se osuu juuri siihen tietokoneeseen, jonka tehtävänä on huomata, onko avaruusalukseen osunut taivaan kappale, joten sitten se jatkaa onnellisena matkaansa ja vuotaa siitä. Mutta tulee mieleen myös toinen anekdootti, nimittäin äskettäin on aloitettu semmoinen Building Slack-blogi, jossa Slackin työntekijät on niin kuin muistellut, miten se homma alkoi. Ja sitten se oli ihan ensimmäisten blogausten joukossa just yleisökysymys, että hei, että miten te viestitte silloin, kun Slack oli nurin? Ja ne sanoivat, että heillä oli Google Chat, tai sitten se oli just silleen, että mikä ikinä sen tuotteen nimi silloin olikaan, että se oli ehkä G-Chat, niin kuin perkelekö niistä muistaa, että niillä oli joku, niin kuin, olisiko siinä ollut 50 käyttäjän yläraja, että niillä oli niin kuin persistentti chat room, ja sitten ne siirtyi käyttämään Zoomia jossain vaiheessa, mutta musta tämä on oikeasti silleen hauska meta-ongelma, ja mä mietin nimenomaan niiden statussivujen kohdalla, niin kuin, että siis sehän ei voi pyöriä niin kuin Metan palvelinsalissa, että sehän on pakko olla siis jollain muulla palvelulla hostattavana, ihan vaan sen takia, että se toimii varmasti. Mutta niin mielenkiintoista tässä oli se, että käyttäjät siis huomaa ensin, että ne ei pääse sinne loggautumaan, tai että siis Instagramissa se ei ilmennyt niin, että käyttäjät olisi heitetty ulos, vaan että niiden feedi ei päivittynyt, eikä ne pystynyt päivittämään sitä feedia. Instagramissa siis pystyi edelleen olemaan, mutta siellä ei vaan tapahtunut mitään. Mutta se, mikä tässäkin katkoksessa on mielenkiintoista, on se, että sitten ihmiset käyttää esimerkiksi Down Detector-palvelua saadakseen selville, että onko palvelu alhaalla vai onko mun tili kaapattu. Ja Down Detector, joka on varmaan se käytetty palvelu tämmöiseen, niin sehän ei itse asiassa saa mitään tietoa mistään Metalta, vaan se saa tiedon siitä, että ihmiset kertoo, että niiden palvelu on alhaalla. Ja sitten tämä aiheutti jännittäviä ikään kuin kerrannaisvaikutuksia, kuten esimerkiksi sen, että samanaikaisesti Down Detector kertoo, että Googlella on ilmeisesti jotain ongelmia. Ja mä luulen, että Googlella ei ollut mitään ongelmia, vaan kysymys oli siitä, että ihmiset kertoo, että ne ei pääse Facebook-tililleen. Ja samalla ne tulee katsomaan, että no miten ne on Google, että pääseeköhän sinne mahdollisesti. Ja ikään kuin se asia niin kuin eskaloituu ja niin kuin vaikuttaa muihinkin palveluihin. Tämä on näennäisesti aiheuttaa, mutta ulkopuolelta on myöskin hyvin hankala ikään kuin nähdä, että mikä on syytä ja mikä on seurausta. Että esimerkiksi samaan aikaan, kun oli nämä Facebookin ongelmat, niin Cloudflare-palvelulla, joka tarjoaa CDN ja kaikenlaisia muita tämmöisiä ikään kuin palveluiden niin perille saattamista. Niin, juuri näin. Niin Cloudflarella oli joku pieni ongelma, ja mä siinä jo aloin miettiä, että onko kysymys siitä, että Meta käyttää johonkin Cloudflarea, ja Cloudflaren ongelmat ikään kuin moninkertaistuu sitten näkyminä, tai siis ongelmina siellä niin kuin Metan palveluissa. En tiedä, liittyykö nämä mitenkään toisiinsa, mutta tämä on jälleen kerran hyvä esimerkki siitä, että jokin asia saattaa olla syy, se saattaa olla seuraus, se saattaa olla heijastevaikutus, ja ulkoapäin sitä on täysin mahdoton sanoa. Onhan se niin kuin absurdia, että tämän tason toimijalle käy näin. Ja silloin 21 se oli, ainakin silloin Facebook jotenkin selitti jotenkin, jos mä nyt oikein muistan, että se oli, että tehtiin jonkinlainen niin kuin huoltoajo, ajettiin joku niin kuin komento ja arvioitiin sitä niin kuin kapasiteettia, ja se jotenkin vahingossa katkaisi kaikkien datakeskusten yhteydet. Niin kuin yksi komento. Ja sitten tavallaan, että hei, että meillä on tämmöinen niin kuin valtava globaali toimija, ja sitten siellä niin kuin laitetaan yksi komento, dingelidong, kaikki on matalana. Niin, tämä pitäisi mennä itse hoitamaan, koska olemme tunnettuja site reliability engineerejä, että meidän uptimeissa on vähintään 10 000 numeroa, että se on 99,999999999, että vika siitä tulee jo ikinä. Mutta silti niin kuin tavallaan absurdia, tavallaan, ja kun teknologiteollisuus vielä on niin kuin keskittynyt, että muutama yritys hallitsee niin iso osa tästä niin kuin maisemasta ja niin kuin kanssakäymisestä, ja on yritykset mukana. Se ei pelkästään sitä, että me jaetaan niin kuin siellä kuviamme tai vastaavaa, että se on niin kuin yritykset mukana, niin kuin yleishyödylliset yhteisöt. Niin, ja silti voi käydä näin.
Mutta mun mielestä huolestuttavampaa kuin se, että Meta on pari tuntia, tai Metan jotkut palvelut on pari tuntia alhaalla, on se, että esimerkiksi mun raha-asiat on Nordeassa. Ja jumalauta, Nordean niin kuin verkkopankki ja Nordean kortit on harva se viikko, pari tuntia niin kuin tavoittamattomissa. Sijoitustili, no ei just tänään sun sijoitustili ei näy täällä mitenkään. Ja tämä ei ylitä edes niin kuin hädin tuskin ylittää uutiskynnyksen. Siis että me on totuttu siihen, että pankkipalvelut, ne nyt ei vaan ikinä toimi. Mutta juman kekka, kun influenssari ei saa pyllykuvaa Instagramiin just nyt, niin se on etusivu uusiksi. Mun mielestä tämä prioriteetti on jossakin määrin väärin. Eilen kävi muuten myös niin, että uskollisimmat fanit muistavat, että olen harrastanut bitcoinia välillä, en paljon, vähän. Se on sitten se toinen tarina, mutta siis sehän on nyt tällä hetkellä niin kaikkien oikein ennätyshinnoissa, joten totesin, että nyt mä muunnan sen takaisin fiat-valuutaksi, eurovaluutaksi, koska olin nollilla. Siis olin voitolla, paitsi transaktiokulujen jälkeen olin nollilla, mutta siinä kävi niin, että kun sitten siirsin ne ensin rautalompakosta toiseen palveluun, jossa myin ne, koska rautalompakkoon kytketyt palvelut, en osannut käyttää niitä. Ja sitten tuli just semmoinen, että no niin, lähetän siirroon ja tiedän, että aina kestää vähän aikaa, että kun lähettää yhdestä Bitcoin-lompakosta toiseen, niin sehän ei ilmesty heti sinne uuteen. Mutta oli se vähän huolestuttavaa, että siellä palvelussa, johon mä sen lähetin, niin siinä oli kirjattu sen sisään selaimella yläreunassa iso punainen banneri, että hei, meillä on vähän viiveitä näiden saldojen näyttämisen päivittämisessä, mutta ei hätää, että Bitcoin ne eivät ole kadonneet. Niin juuri se viesti, jonka haluan juuri nyt kuulla. Että joo, ei varmasti ole hävinnyt, eikä ole silleen esimerkiksi, että kaikki muutkin idiotit on samaan aikaan dumppaamassa sitä, koska ne on nähnyt, että se kurssi rikkoo ennätyksiä. Mutta tästä vielä jatkona siis tuohon Karin hommaan, että tietyllä tavalla tähän on itse luotu ongelma siis siinä mielessä, että niin kauan kuin oli eräajoa ja paperiset pankkikirjat ja muut, niin se oli niin kuin ihan sama, että jos jossain oli minuutin tai 5 minuutin viive tai katko. Niin tämmöinen sen huomaaminen ja siitä huolestuminen ja se, että siitä voi olla haittaa, että joku asia on niin kuin 5 minuuttia, 15 minuuttia tunnin käyttämättömissä, niin sehän vaatii sen, että ollaan päästy siihen tilanteeseen, jossa se normaalisti on koko ajan, jos ei 24/7 ainakin virastoaikaan käytettävissä. Joo, siis se on niin kuin se oletusarvo, että niin kuin palvelut on käytettävissä, ja mä olisin sitä mieltä, että se oletusarvo on oletusarvompi pankkipalveluiden kohdalla, koska periaatteessahan mä voisin tarvita rahaa, koska vain, ja esimerkiksi siinä vaiheessa, kun olen kaupan kassalla, niin aivan erityisesti voisin siinä kohtaa tarvita rahaa, mutta siinä kohtaa en tarvitse sanan varsinaisessa merkityksessä influencerin pyllykuvaa, joten niin kuin mä olisin edelleen sitä mieltä, että Nordealla tämä uptime pitäisi olla niin kuin parempi kuin Mark Zuckerbergillä. Mutta onhan nämä niin kuin välineet kuitenkin joka tapauksessa sellaisia niin kuin meitä ympäröiviä niin kuin väistämättömiä, välttämättömiä niin kuin vuorovaikutuksen alustoja. Ja tavallaan kyllähän tämmöiset tilanteet tuottaa erilaisia niin kuin tämmöisiä cold turkey-tyyppisiä niin kuin hetkellisiä vierotuksia, että astummekin ikään kuin yksinkertaisempaan aikaan ennen pikaviestejä, niin kuin nostalginen muistutus jostain niin kuin semmoista ajoista, kun tekstiviestit kulki ja niin kuin Olli alkaa muistella paperista pankkikirjaa. Niin, kyllä. Niihin aikoihin jotenkin. No joo, mulla oli miten nyt sanoisin, että palkkitin saldo oli varmaan silleen vähän erinäköinen, että ei myöskään ollut hirveätä tarvetta kauhean usein sen paperisen kirjan kanssa mennä mihinkään käymään. Ja tämähän on siis, tämä on niin kuin damned if you do, damned if you don't. Mitä se on suomeksi? Sille on varmasti joku ihan suomalainen sanonta. Suo siellä, vetellä täällä ei. Vituiksi menee joka tapauksessa. Kyllä. Nimittäin mähän olen rakentanut noille omille LAMP-palvelimille, tai siis en rakentanut, vaan käytän ulkopuolista palvelua nimeltä Uptime Robot, joka valvoo niiden ylläpysymistä. Ja sehän toimii vaan silleen siinä ilmaisversiossa, tai ainakin mä käytän sitä niin, että sinne sanotaan siis nettisivun osoite, jota se vahtaa, ja sitten voi vaikka sanoa, että etsi sieltä tämä sana. Koska niin kuin periaatteessahan voi olla, että se serveri vastaa pingiin, mutta tulee just niin kuin 404 sivu, jolloin siinä lukee jotain muuta. Ja nyt mä oon niin kuin miettinyt, että se aina välillä se on laittanut siis syystä tai toisesta jonkun niin kuin softapäivityksen jälkeen tietokantapalvelin ei enää vastaa, ja sitten niin kuin käytännössä siellä pyörii siis WordPress-blogisofta, ja sitten se vaan niin kuin menee nurin. Ja olen sen pari kertaa niin kuin huomannut siitä sen ilmoituksesta. Mutta mä oon just miettinyt, että ensimmäinen ongelma on se, että se vahtii vaan sitä yhtä sanaa.
Siis joskus kävi niin, että se saitti ei oikeasti ollut nurin, vaan mä olin konfannut sen sillä tyhmästi, että sitten kun sitä sisältöä sillä sivulla päivitti, niin sieltä hävisi se termi. Siis se oli joku tietty tyyliin copyright 2022, ja sitten kun vuosi vaihtui, niin siellä ei enää lukenut 22. Tämä oli ihan tämmöinen PEBGAB selvästi problem exists between keyboard and chair, eli käyttäjän itsensä luoma ongelma. Mutta olen myös niin kuin miettinyt sitä, että onkohan tästä mulle nyt hirveästi hyötyä, että mä saan kännykkää ilmoituksen. Sitten viimeksi kävi vielä niin, että mä laitoin siihen iPhone-sovellukseen, niin kuin Uptime Robotin sovellukseen sen, että ne ilmoitukset tulee aina läpi, ihan sama mikä niin kuin super hiljainen tila mulla on päällä, niin se totta kai soi täysin väärässä tilanteessa, ja se soi sen takia, että mä just ajoin siinä vaiheessa softapäivitystä, jolloin se on hetkellisesti nurin se helvetin serveri ja muuta. Mä en tiedä, että pitäisikö mun vaan heittää sitten koko toi Uptime Monitoring mäkeen, että onko siellä niin tämmöiselle harrastelijalle mitään hyötyä. Siis viittaan juuri siihen, että niin ei kenellekään ole mitään väliä, että onko se mun saitti 5 minuuttia kerran 2 kuukaudessa nurin, että miksi mä niin edes itse murehdin siitä. Niin, mutta tämä on mun mielestä hyvä esimerkki, en nyt halua vähätellä saittejasi, mutta ne saattaa tosiaan jollekulle ihmisille olla asioita, joilla ei ole kauheasti väliä. Mutta mulle esimerkiksi on väliä sillä, mikäli mä en pääse pankkikortillani maksamaan ostoksia. Ja voi olla, että sille influencerille, jonka leipä on kiinni siitä, että pyllykuva julkaistuu, niin se metan 2 tunnin katko saattaa olla tärkeä, jos siihen kohtaan esimerkiksi on ajastettu just joku live, josta on tehty mainossopimuksia. Eikö täsmälleen näin? Siis podcast-puolella on välillä ollut semmoisia, että kun jossain isohkolla palveluntarjoajalla, siis niin kuin podcast-julkaisujärjestelmässä on katko, niin sitten niin ulkopuolista on tehnyt arvioita siitä, että miten paljon on jäänyt mainostuloja saamatta. Että ne on niin suoraan tavallaan laskenut, että ton ja ton verran jakso downloadia jäi pois, niiden oletettu niin per 1000 latausta olisi tämän verran tullut mainostuloja, että tämä tekninen katkos aiheutti juuri tällaisen loven tuloihin, että kyllä on se ihan mahdollista. En mä halua vähätellä sitä, mä niin jotenkin huvittaa se semmoinen siis voimakkaasti laskeva rajahyöty siinä, koska mä oon ymmärtänyt nimenomaan siellä oikeissa bisneksissä, että sillä on hirveästi väliä, että onko se uptime niin kuin 99,999% vai 99,999%, vaikka niin kuin äkkiseltään mietittynä, että ei jaksa edes laskea päässä, että niin kuin montako minuuttia se ero on, mutta noin niin kuin silleen aika monta nollaa tulee eurosummiin perään, kun ruvetaan niin kuin finanssifirmoista puhumaan. Et sehän täytyy olla niin, että ikään kuin jokainen ysidesimaali sinne perään, niin se maksaa niin kuin koko ajan enemmän ja enemmän suhteessa. Että oletan, että jossain vaiheessa sielläkin sitten ollaan sitä mieltä, että no nyt on heitetty tarpeeksi rahaa ja tarpeeksi ihmisiä tämän ongelman kimppuun, että ei me nyt enää tämän enempään voida mennä. Myös eilen siis yksi kaveri oli just silloin, kun se katko tuli, niin sanoi, että hitto, että hän yritti myydä Facebookissa just käytettyjä tavaroita, kun siellä on muuttomyynti menossa. Ja sitten mä vastasin siihen, että mä veikkaan, että tällä hetkellä eri puolilla maailmaa niin kuin aika kovapalkkaisesti ihmiset juoksee aika helvetin kovaa paikasta toiseen, silleen niin kuin hikipäässä. Se vähän silleen ilahdutti, tietty semmoinen riemu, että kerrankin joutuvat tekemään jotain palkkansa eteen. Tämä oli siis pikasietotila ajankohtaisiin asioihin. Joka toinen viikko reagoiva ekstra jaksomme. Jos näitä haluat kuulla, niin tilausohjeet, kyllä tämä on lisäpalvelu, löytyvät nettisivuiltamme vikasietoti.la. Siinä on muuten semmoinen domain, jonka kirjoittaminen on helpompaa kuin ääneen sanominen. Yritäpä sanoa vikasietoti.la, koska se on tosi oudossa paikassa. Mutta tavalliset jaksot jatkuvat ensi viikosta alkaen normaalin tapaan, eli kohtaamme siellä. Oikein paljon kiitoksia ja hei hei. Moi moi. Moikka.